Digitaalisuus tulee entistä voimakkaammin tekniseen tuotantoon. Osu ja uppoa-hanke on tehty sitä varten, että yritämme opettaa yrityksille, miten digitaalisuutta voisi hyödyntää tuotannossa ja valmistustekniikassa. Osu ja uppoa on Turun yliopiston Euroopan sosiaalirahaston rahoittama projekti, jossa keskitytään paikallisen teollisuuden valmennukseen virtuaalitodellisuutta hyödyntäen. Sisällössä käymme läpi erilaisia 3D-tulostukseen liittyviä asioita. Meillä on teorialuentoja, joissa pureudutaan näiden teknologioiden teorioihin vähän syvällisemmin ja käsitellään tapauksia, joissa tätä teknologiaa on otettu käyttöön, ja sitten käymme läpi käytännön asioita oikeiden laitteiden avulla asiantuntijoiden opastuksella.